aloitetaan, niin tämä lähti liikkeelle yliopiston ja Science Parkin keskusteluista ja muutama yritys olikin mukana tuossa keväällä ja ollaan sitten pilotoitu tätä alueellisesti sillä tapaa, että ollaan tavattu noin kerran kuukaudessa ja keskusteltu erityyppisistä ideoista ja erityyppisistä projektiaiheista ja meneillään olevista projekteista ja niin poispäin. Eli tämän ICT-projektiklubin tavoitteena on saada tietoa aikaisessa vaiheessa erityyppisistä hankkeista ja projekteista laajemmin. Ja en mene sen kummemmin detaljeihin, mutta tässä ollaan tämän puolen vuoden aikana saatu aikaiseksi sitten erityyppisiä projekteja, tai ei me olla saatu, mutta ne, jotka ovat olleet mukana tässä, ovat sitten saaneet käyntiin erityyppisiä projekteja, esimerkiksi Green ICT, jos sitä sillä nimellä saa sanoa, Mitvidi, ja ollut tämmöisen älykkäinen ruokaketjujen hanke, Paavo on ollut mukana yliopistosta, ja sitten ollaan valmistelemassa Smart City Digital Twin yliopiston kanssa sellaista projektia. Ja tämän jälkeen sitten 9:30 meillä on myöskin eka kokeilu ja keskustelu puolalaisten toimijoiden kanssa, niin kutsuttu European ICT Alliance -porukan kanssa. Ja keskustella heidän kanssa myöskin, että minkä tyyppisiä niin kuin hankkeita heillä on käynnissä ja esitellä vähän meidän hankkeita heille myöskin. Ja siinä idea tietysti se, että me saadaan kehitettyä tämmöisiä verkostoja, joiden kanssa nopeasti saadaan liikkeelle erityyppisiä projekteja. Mutta ole hyvä, Sofia, minä lopetan tähän ja sinä esität sitten meille UrbanTechin, joka nyt on käynnissä oleva hanke. Yes, kiitos Mikke. Elikkä moikka, mä oon Sofia Pihlava, toimin Turku Science Park Oy:ssä kasvuvalmentajana ja siellä toimin projektipäällikkönä UrbanTech-nimisessä hankkeessa. Laitan vähän materiaalia tuosta jakoon, niin saatte hyvän kuvan tästä hankkeesta. Eli tosiaan UrbanTech-hanke on käynnistynyt syyskuussa. Ja tämä on 3 vuotta kestävä hanke, joka on EU-rahoitteinen Horizon 2020 rahaa oleva InnoSub-hanke. Ja tässä hankkeessa pääideana on tuoda yrityksiä yhteen, eli tuoda haasteen omistajia ja haasteen ratkaisijoita yhteen. Ja nämä haasteet, joita tässä ohjelmassa ratkotaan, niin ne kohdistuvat 3 eri teemaan, jotka on Health Tech, Smart City ja Green Tech. Ja vähän lyhyesti tästä ohjelmasta, niin hankkeen tavoitteena on luoda kansainvälistä liiketoimintaa tarjoamalle kasvuhaluisille PK-yrityksille pilotointikumppanuuksia ja tuoda ratkaisuja haasteenomistajien tarpeisiin. Eli tässä on semmoinen lähtökohta, että ensin me etsitään yrityksiä, joilla on haasteita, jotka linkittyvät näihin 3 edellä mainittuun teemaan. Ja sitten nämä haasteet viedään sellaiseen portaaliin, jossa ne on sitten julkisesti nähtävillä ja sinne sitten kiinnostuneet PK-yritykset voivat sitten ilmoittaa mielenkiinnostaan tulla ratkaisemaan näitä haasteita. Ja tosiaan sinne portaaliin on mahdollista viedä nimettöminä, eli ei tarvitse mainita yrityksen nimeä, eli jos haluaa sen tiedon salata, niin se on täysin mahdollista. Ja mikä tekee tästä hankkeesta sitten erikoisen ja erilaisen, uudenlaisen, niin tästä yhteistyötä tuetaan mentoroinnin lisäksi tällaisille pilotointiseteleillä, joita pystytään jakamaan näille ratkaisuja tarjoaville kasvuyrityksille. Ja näiden pilotointien setelien suuruus on 10 ja 40 000 euroa. Eli ne yritykset, jotka saa 10 000 euroa, niin heidän joukostaan sitten valitaan vielä nämä parhaat, jotka saavat sen lisäksi vielä tuon 40 000 euroa. Eli PK-yritys voi saada tästä joko 10 tai 50 000 euroa sitä pilotointirahaa kaiken kaikkiaan.
Ja tämä on tosiaan EU:n rahoittama hanke, ja tosiaan tässä on myös ympäri EU:ta sitten paljon hankepartnereita. Hankepartnereita on kaiken kaikkiaan mukana 11, jotka on 9 eri maasta, eli Suomesta, Virosta, Ruotsista, Liettuasta, Puolasta, Saksasta, Itävallasta, Sloveniasta ja Portugalista. Ja Turku Science Park on tässä tämä Suomen partneri, ja me vastataan siis koko Suomesta, eli ei haeta haasteita ja ratkaisuja pelkästään tästä Turun seudulta, vaan ihan koko Suomen laajuudelta. Ja näitä haasteita kerätään niin julkisilta kuin yksityisiltä toimijoilta, eli myös kaupungit, kunnat, esimerkiksi sairaanhoitopiirit, tämän tyyppiset tahot voivat näitä haasteita meille tuoda. Pikkusen tarkemmin vielä noista teemoista, niin tässä on vähän tarkempi kuvaus, että mitä mikäkin teema pitää sisällään. Eli sieltä nyt varmaan otsikotkin aika hyvin jo kertovat, että mitä sisältyy siihen, mutta hyvä asia, mikä on huomioida, niin toi health tech, niin sisältää tämmöiset terveysteknologia-ratkaisuja, mutta pääasiassa ne ratkaisut olisi sitten sairaala-ympäristön ulkopuolelta tulevia ratkaisuja, poikkeuksena sitten terveydenhuollon järjestelmät, että se on tämmöinen yksi rajaava tekijä, mutta muuten aika silleen laajasti älykkään kaupungin ja Greentechin haasteet tähän sitten kaikki sopii. Eli tosiaan kun haasteen tuo tähän meidän hankkeeseen, niin yhteen näistä vähintään tarvii olla jonkinlainen linkitys siinä haasteessa. No, mihin me sitten tarvitaan teitä eli yrityksiä, niin me tarvitaan teitä nimeämään ne teidän haasteet, kertomaan meille teidän haasteista, että mitkä voisivat olla sellaisia haasteita, joita te haluaisitte lähteä ratkomaan tällaisella kasvuyritysyhteistyöllä. Ja tosiaan ne viedään sitten sinne portaaliin ja niissä on semmoinen haku sitten, joka lähtee ensi keväänä käyntiin noille PK-yrityksille ja he voivat ilmoittaa siitä sitten, että miten he voisivat olla avuksi tässä teidän kyseisessä haasteessa. Ja totta kai me tuetaan sitten Urbantechin puolelta tätä, eli tässä on mentorointia saatavilla sitten tähän pilotointiin ja yhteistyöhön yritysten välillä. Sitten muutama sana siitä, että mikä on hyvä haaste, minkälainen on hyvä haaste, niin tietenkin lähtökohtana haasteen tarvii olla aidosti ratkaistavissa sillä PK/startup-yritysyhteistyöllä. Eli sen tarvii olla sellainen, johon teille ratkaisuksi toimii tämmöinen yhteistyö toisen pienen yrityksen kanssa. Ja sitten totta kai siinä pitää olla aito bisnespotentiaali sille kasvuyritykselle ja sen tarvii olla semmoinen win-win näkökulma siinä, eli molemmat osapuolet sitten hyötyisi tästä yhteistyöstä, eli te saatte siihen teidän haasteeseen just teitä varten räätälöidyn ratkaisun ja sitten taas tämä kasvuyritys saa itselleen uutta bisnestä ja ehkä he pystyvät jopa laajentamaan tätä kautta sitten täysin uudelle markkinalle tai toimialalle. Ja he saavat myöskin siitä sitten sitä arvokasta kokemusta tämmöisestä tiivistä asiakasyhteistyöstä. Aihepiirinä tarvii yhtenä olla siis Smart City, Green Tech tai Health Tech, se on yksi kriteereistä. Ja sitten tietenkin, mitä me toivotaan, niin motivaatiota ja sitoutumista siihen haasteeseen. Eli tarvii olla sitten oikeasti halua lähteä sitä haastetta ratkomaan. Sitten yksi asia, mikä on hyvä huomioida, niin tavoiteaikaisen ratkaisun löytämiseksi vastaa sitten tätä meidän Urbantech-hankkeen aikataulua. Eli meillä on tässä sellainen aikataulu, että haasteiden keruu tapahtuu tammikuun 22 loppuun mennessä ja kasvuyrityshaku lähtee käyntiin sitten keväällä, kun tuon haun päätyttyä. Ja ensimmäiset pilotit on sitten mahdollista tehdä syksystä 22 eteenpäin. Ja me tosiaan autetaan yritystä valitsemaan hankkeen puitteissa ratkottavat haasteet, eli jos teillä on useampia haasteita, tänne voi toki tuoda useampiakin, mutta me voidaan myös auttaa, että mikä sopisi sitten tähän prosessiin, ja me autetaan teitä myös määrittelemään sitten se sopiva laajuus sille haasteelle. Ja tosiaan tämä ehkä kuulostaa, että tämä saattaa olla raskas prosessi, mutta ei suinkaan, tämä on erittäin kevyt ja helpoksi teille tehty. Eli ensin tietenkin teidän tarvii saada se haaste,
haaste mieleen, että mikä olisi sitten semmoinen haaste, mitä te haluatte lähteä ratkomaan. Ja sen jälkeen täytetään tuommoinen template yhteistyössä meidän kanssa. Eli sen jälkeen, kun olette meille kertonut siitä teidän haasteesta, niin me esitäytetään tuommoinen noin A4 kokoinen online-dokumentti. Ja kysellään teihin sitten vähän lisätietoja siitä ja saatte sitä halutessanne muokata. Ja tosiaan, jos tulee jotain lisäkysymyksiä vielä, niin niihin tarvittaisiin teiltä vastaus, mutta tämä kokonaisuudessaan vaatii teiltä ehkä 2 tuntia työaikaa. Että tosi kevyestä prosessista tähän alkuun on kyseessä. Sen jälkeen voisit jäädä lepämään laakereilleen, eli odotella sitä, että sieltä sitten niitä SME-yrityksiä löytyy ja tähän ohjelmaan mukaan hakeutuu sitä teidän haastetta ratkomaan. Ja tosiaan sitten loppukeväästä niin päästään sitten valitsemaan niitä parhaita SME-yrityksiä sieltä. Ja totta kai se sitten vaatii teitä sen verran resursseja, että käytte ne SME-yritykset läpi, mutta jos sieltä ei löydy mitään sopivaa, niin totta kai sitten ohjelma jää siihen, mutta toivottavaa olisi, että sieltä sitten niitä potentiaalisia yrityksiä löytyy ja sitten tietenkin kun lähdetään sitä yhteistyötä edistämään näiden PK-yritysten kanssa, niin totta kai se sitten jonkin verran teiltä myöskin siinä vaiheessa sit resursseja vaatii. Mutta tosiaan se panostus ennen kuin saatte noin SME-yritykset haltuunne, niin se on noin 2 tunnin työajasta puhutaan nyt tässä vaiheessa. Ja tosiaan sitten kun on ne potentiaaliset SME-yritykset löydetty, joiden kanssa haluatte lähteä edistämään yhteistyötä, niin sitten me järjestetään tämmöisiä hackathoneja, jotka ei siis tarkoita sitä, että ollaan joku viikonloppu 24-7 jossain pienessä huoneessa ideoimassa, vaan ehkä voidaan puhua enemmänkin sit niinku työpajasta. Ja niissä sitten valikoituu ne 10 000 euron pilotointisetelien saajat jo sitten heti. Eli hyvin alkuvaiheessa sitten päätetään, että ketkä noista PK-yrityksistä saa tuota rahoitusta. Sitten sen jälkeen tietenkin yhteydenpitoa ja tapaamisia sen kasvuyrityksen kanssa sen teidän haasteen edistämiseksi ja sitten se pilotointivaihe. Et totta kai sit se, että paljon tähän vaiheeseen menee resursseja, riippuu tosi paljon siitä, että miten valmis se kasvuyrityksen tuoma ratkaisu on jo sitten siihen teille, että kuinka nopeasti, helposti se pystytään ottaa pilotointiin vai pitääkö siihen tehdä jotain muutoksia. Et se on sitten tapauskohtaista. Sitten vielä muutama pointti, että miksi kannattaa lähteä mukaan näin haasteen omistajan näkökulmasta. Eli haasteen omistajillehan ei ole mitään koko kriteerejä, että minkä kokoinen yrityksen täytyisi olla. Niin haasteen omistajille tästä saa apua haasteen määrittelyyn ja ratkaisujen löytämiseen. Laajaa verkostoa ympäri Euroopan, meillä on useita partnereita tässä mukana. Sitten totta kai toi tukea tuohon pilotointiin tämän mentoroinnin kautta. Ja sitten kun ratkaisuyritykselle on mahdollista saada noita pilotointiseteleitä, niin sehän sataa myös välillisesti haasteenomistajan laariin, eli teidän ei tarvitse sit heti olla käsikukkarolla miettimässä sitä pilotoinnin rahoitusta, vaan se alkurahoitus tulee sitten noista seteleistä. Ja sitten totta kai halutessanne saatte näkyvyyttä, jos haluatte avoimesti kertoa siitä, että olette tässä hankkeessa olleet mukana, niin se on mahdollista. Ja sitten hanke tosiaan toimii yhtenä työkaluna uusien ratkaisujen löytämiseksi. Eli tämä voi olla semmoista niin kuin lisätukea, mitä saatte siihen teidän muutenkin pyörivään normaali arkeen ja tekemiseen. Eli tätä voi käyttää semmoisena yhtenä lisäpalikkana siihen. Ja tämä toimii myös työkaluna sitten sijoituskohteiden löytämiseksi, eli osa näistä yrityksistä sit voi olla semmoisia mielenkiintoisia sijoituskohteita teille myös, mitä täältä löytyy. Toki ohjelman aikana pyritään pitäytymään poissa yritysostoista. Haasteen ratkaisijoille siis, heillä on kriteerinä se, että heidän tarvii olla PK-yrityksiä, ja jos teitä kiinnostaa kanssa, olette PK-yrityksiä, kiinnostaa lähteä ratkaisemaan noita haasteita, niin tuolla mun viimeisellä slaidilla näkyy meidän nettisivu, sinne sitten avautuu ne haastehaut sitten tuossa ensi keväänä, niin kannattaa käydä ne kurkkaamassa. Mutta tosiaan haasteen ratkaisijalle, niin tämä on mahdollisuus uuteen liiketoimintaan, ehkä täysin uudelle toimialalle haluaa joku lähteä, niin se on mahdollista tämmöisen ohjelman kautta.
haasteen taustalla aito tarve ratkaisujen löytämiseksi, eli tietää, että siellä se ostajaosapuoli on motivoitunut. Laaja verkosto ympäri Euroopan, tukea siihen yhteistyöhön tosiaan tuon mentoroinnin kautta. Ja sitten tosiaan noi pilotointisetelit sekä näkyvyys. Tässä oli mun esitys. Viimeisellä slaidilla näkyy todella pienenä noi meidän mukana olevat partnerit, eli jotka meidän kanssa tätä hanketta toteuttaa. Ja tältä slaidilta tosiaan löytyy myös toi www.urbantech-project.eu-nettisivu, jonne sitten noi haastehautkin avautuvat. Ja sieltä löytyy myös meidän tämmöinen projektin yhteinen sähköpostiosoite ja sometilit. Mutta tosiaan, jos on jotain kysyttävää, niin vastaan mielellään kysymyksiin ja tullaan mun kollegoiden kanssa mieluusti kertomaan hankkeesta lisää ja heittelemään ideoita teidän kanssa. Kiitos paljon. Kiitos Sofia. Tämä on tosi, tosi mielenkiintoinen ja mun mielestä hiukan erilainen. Mihin minä olen tottunut, niin kuin tämä rahoituspuoli ja tämä tekeminen, että tosi, tosi hyvä. Sana on nyt ihan vapaa, eli ei tarvitse pyytää puheenvuoroa, sen verran pieni porukka tässä nyt mukana online, eli ihan kommentteja ja vapaasti heittää kehiin ja kysyä Sofilta. Nyt on hyvä hetki kysyä, kun projektin vetäjä on tässä mukana. Niin. Mä voisin vaikka avata pelin, koska kukaan ei avannut suunsa heti, yksi juttu, mikä mun mielestä tässä on erinomaisen hyvä, varsinkin ICT-puolen toimijoille, niin on se, että tässähän voi olla niin kuin molemmalla puolella jo näin sanotusti, eli voi olla haastajana ja myöskin toteuttajana. Ja tässä on se erinomainen mahdollisuus myöskin päästä kiinni kansainväliseen tekemiseen, eli toteuttamalla sit näihin kansainvälisiin tai muiden maiden haasteisiin, koska nehän on auki, eikö niin, kaikille ne haasteet. Eli periaatteessa kuka tahansa voi tarjota. Kyllä, paitsi että niin kuin hankkeen puitteissa niin kuin yhteistyötä kun lähdetään edistämään, niin PK-yritys tarvitsee olla se ratkaisija, jotta sitten näitä niin kuin tukimuotoja voi tästä saada. Mutta että kuka vaan voi lähteä, niin kuin, kun nämä kriteerit täyttyy, niin ratkomaan. Ja toki kannattaa just pitää mielessä, että vaikka jos kiinnostaa niin kuin myynti tuonne julkiselle puolelle, niin tännehän tulee paljon sit olemaan kaupunkeja ja sellaisia, joista saa sitten kyllä tosi hyviä benchmarkkauskohteita itselleen ja voi olla aika isojakin hankintoja tiedossa, kun mietitään, että minkä kokoisia kaupunkeja näistä kaikista mukana olevista maista löytyy. Joo. Ja ehkä kolmas näkökulma tähän vielä voisi olla se, että ICT-toimijat, niin toteuttajat, ratkaisut toteuttavat yritykset, niin heillähän on myöskin niin kuin omassa asiakaskunnassaan varmasti sellaisia yrityksiä ja se organisaatio, jotka voisivat tuoda haasteita, mitä ollaan mietitty ehkä jo aikaisemmin yhdessä. Eli vapaastihan saa niin sit omille asiakkaille ja prospekteille sit kertoa tästä Urbantechista myöskin, että tässä on mahdollisuus niin kuin lähteä pilotteja kehittämään. Kyllä, kyllä, ehdottomasti. Ja tosiaan voin muuten laittaa sitten vielä tuon materiaalin, että sen voi myös jakaa tälle teidän jakelulistalle, niin sieltä saa sitten nuo nettisivut ja kaikki tuosta mun esityksestä, että sieltä kautta pääsee sitten seuraamaan, joo, miten hankkeet menee. Laitetaan nämä ääni tai tallenne ja myöskin kalvot. Niin tänne ICT-projektiklubin linkkarisivuille, kaikkihan on siihenkin tervetulleita mukaan. Ja myöskin Turku Awakens-verkosto, eli tämä paikallinen ICT-verkosto, niin heidän linkkarisivuille, niin saadaan tämä tietoon joka puolelle tai mahdollisimman monelle. Miten, jos ajatellaan, että Smart City ja Green ja Health-teemoja, niin Smart Cityhän on aika laaja käsite. Kyllä. Eli minulle tuli mieleen yksi firma, jonka kanssa olen jutellut aika paljon, niin joka toimii logistiikkapuolella, niin sekin varmasti voidaan laskea, että se on Smart City ja logistiikkaketjuyritykset. No totta kai niin kuin aina se, niin kuin, että yrityksen ei välttämättä tarvitse niin kuin linkittyä Smart City, kunhan se haaste linkittyy, että se on tärkein, että se haaste
mikä heillä on, niin linkittyy jollain tapaa, mutta usein logistiikan vähänkin uudet ja innovaattiset ratkaisut kyllä varmasti linkittyy tähän teemaan. Eli varmaan voi käyttää niin kuin vilkaista mielikuvitusta myöskin, kun miettii haasteita. Joo, ja onhan, nämä on tosi laajoja nämä haasteet, että aika moni asia näiden kolmen teeman alle sitten menee. Joo, sinun kanssa kannattaa varmaan jutella sitten, jos on tämmöinen epäilys, että sopiiko vai ei. Joo, ehdottomasti. Meillä on sitten tuommoinen pieni tuommoinen laadunvalvontaryhmä sitten, joka tekee ne päätökset, eli koostuu tästä muista hankepartnereista tämä, ja heille voi heittää sitten pallon, me laitetaan kysyttäväksi, että linkittyykö tarpeeksi, ja he sitten tekee sen päätöksen, että linkittyykö tarpeeksi näihin teemoihin vai ei. Meillä on tietyt kriteerit tuolta hankehakemukselta, mitkä tulee, ja siinä vaan mainitaan, että tarvitsee liittyä näihin teemoihin, että aika moni haaste niihin liittyy. Et ei tarvitse epäillä sitä, että meihin voi olla ihan yhteydessä ja kysyä, jos joku mietityttää. Ja muutenkin, niin kuin, että tämä vaatii tosi pienen effortin yritykseltä tässä vaiheessa se haasteen jättäminen, että se on haluttu tehdä tosi kevyeksi sille yritykselle, että ei vaadi tässä vaiheessa nyt sitä aikapanostusta hirveästi jättää se haaste. Että ihan rohkeasti kannattaa lähteä kokeilemaan. Se on hyvin kevyt ja helppo prosessi. Joo. Jos ajatellaan 10 000 ja 40 000 seteliä, niin miten ne niin kuin aikataulullisesti menee? Eli nythän haaste niin kuin voidaan jättää tuohon portaaliin ja teille ensi vuoden alkupuolelle asti, ja sen jälkeen tulee päätöksiä, eli päästään toteuttamaan tuossa keväällä ehkä, eikö niin? Miten sitten sen jälkeen? Joo, eli tosiaan haastehaku on nyt käynnissä tammikuun loppuun asti, ja sitten sen jälkeen lähtee tämä kasvuyrityshaku, ja kasvuyrityshaku kestää noin ensi kevään, eli siinä on semmoinen pieni väli, eli tavallaan ensin kun ne haasteet on kerätty, niin se haastehaku ei ala heti 1. helmikuuta, vaan ne kategorisoidaan näiden teemojen mukaisesti ja vähän ryhmitellään, että niitä on helpompi sitten kasvuyritysten löytää, mutta varmaan maaliskuussa lähtee sitten se haku käyntiin, ja siihen on varattu aikaa semmoinen noin 3 kuukautta, ja sitten kun ne kiinnostuneet SME-yritykset on saatu tietoon, niin sitten niistä valitaan ne, joiden kanssa haluaa lähteä tekemään yhteistyötä. Ja sitten nämä hackathonit järjestetään teemoittain, ja sinne kutsutaan, jokainen saa kutsua ne yritykset, ketkä kokee, että olisi semmoisia potentiaalisia yhteistyökumppaneita. Ja näissä hackathoneissa, jotka on sitten lähtee niin kuin käyntiin tuosta ensi vuoden alkusyksystä, elokuusta eteenpäin, niin niitä järjestetään useampia, niin ensimmäinen on ehkä siinä elokuussa, mutta et siinä voi mennä sitten vähän aikaa ennen kuin se oma on, et vähän riippuen sit siitä, että mikä on se oma teema. Mutta siellä hackathonissa sitten päätetään se 10 000 euron setelin saaja. Eli hackathonissa tehdään ne valinnat, että ketkä näitä 10 000 euron seteleitä saa. Ja sitten vuoden 2023 aikana luultavasti sitten on se 40 000 euroa seteli, joka sitten tulee. Et nämä myös etenee pikkuisen tapauskohtaisesti, että joissain tapauksissahan on helpompi lähteä pilotoimaan sitä ratkaisua, että tavallaan, että kyse on vaan vaikka, että jos tuodaan joltain toiselta toimialalta ratkaisuja, se on hyvin pitkälti toimii sellaisenaan, pieniä muutoksia tarvii tehdä, niin siinä ei välttämättä niin ihmeitä tarvii, että se pilotointivaiheeseen päästään nopeammin, kuin sitten taas joissain tapauksissa voi olla, että tarvii tehdä sitten enemmän muutostöitä tai kehitystyötä siihen tuotteen tai ratkaisun saamiseksi sellaiseksi, että se sitten sopii siihen kuvattuun haasteeseen. Et näistä on tosi hankala sanoa sitä aikataulua, kun nämä on kuitenkin uniikkeja keissejä kaikki. Mutta että ensi vuoden aikana se 10 000 ainakin, ja ehkä nopeimmissa keisseissä voidaan päästä 40 000 euron tukirahoihin sitten jo siellä loppuvuodesta, mutta luulta realistisin varmaan on, että 2023 puolella sitten jaetaan niitä 40 000 euron seteleitä.
Ja tosiaan tämä ei ole tälle haasteen esittäjille, tämä ei ole mitään de minimiksen alaista, vaan tässä tuen saajana nähdään se PK-yritys, joka sitten myöskin tämän pilotointisetelin saa, eli tämä ratkaisuyritys, ja heille tämä on sitten sitä de minimiksen alaista tukea. Okay. Ja kokonaissumma on siis maksimissaan 50 000 euroa, mitä tämä yritys voi tästä tukea saada. Meillä oli jossain vaiheessa tässä, kun juteltiin yhdestä mahdollisesta haasteesta, niin keskustelu IPR:stä. Voitko siitä sanoa muutaman sanan? Joo, eli tosiaan tässä käytetään pohjalla semmoista samanlaista niin kuin mallia, mikä ehkä on semmoinen Business Finlandin kanssa yhteistyössä tehtävä ohjeistus, eli se asia, joka olisi niin kuin tavallaan IPR-alaista, niin sen keksijä saa itse pitää sen, eli se, joka sen on kehitellyt. Mä en nyt muista, miten se ihan sanasta sanaan oli siellä kuvattu, mutta se kuuluu sille keksijälle lähtökohtaisesti. Mutta totta kai on niin kuin hyvä sopia sitten yritysten kanssa niin kuin puolin sun toisin haasteen esittäjän nimeen näistä asioista, mutta niin kuin se on se lähtökohta, mitä tässä noudatetaan. Toki nämä on sopimusasioita, jokainen saa tehdä itse sellaiset sopimukset kuin haluaa, että me ei mihinkään tiettyyn kaavaan pakoteta, mutta se on se niin kuin ohjeistus, mikä meillä on. Joo, ja tietysti se haaste aina niin on kun se menee sinne portaaliin, niin sehän on auki niin kuin sitten myöskin niille kaikille mahdollisille toimittajille, jotka tekee sitä, toteuttaa sen pilotin, eli se täytyy tietysti muistaa, että jos on hyvin salainen asia, niin ehkä sitten täytyy miettiä vähän, että miten. Joo, että sit jos on tosi salainen juttu, niin tosiaan yrityksen nimen voi salata automaattisesti, että se on ihan semmoinen perusdefaultti, ja sitten tosiaan kannattaa ehkä sitten miettiä, että miten paljon sitten kertoo siitä haasteesta siinä vaiheessa, että haluaako sitten jättää osan siitä tiedosta sitten jaettavaksi vasta siinä vaiheessa, kun on se pieni porukka, jonka kanssa oikeasti projektia lähdetään eteenpäin viemään. Ja totta kai kannattaa huomioida sitä haastekuvausta tehdessä sitten, että minkä verran haluaa tässä vaiheessa siitä kertoa. Kyllä. Kiitos. Me ollaan nyt pidetty vuoropuhelu Sofian kanssa tässä näin. Muutkin ovat tervetulleita mukaan. Yes. Ei. Ellei jos ole... ei kysymyttävää, niin oletan, että oli aika kattava esitys. Kiitos kaikille. Joo.